Ja seuraava sitten numeroilla Ville Koivonen vetovuoroon. Villehän ei avauskilpailu. Ja näin kun veto jää alle 30 metrin kilpailijahan pystyy ottamaan sen Huomenta Sokoshotelli Lappeesta. Täällä oltiin vähän Lappeella, eli kyleellä, eli selällä. Väsyttää. Kohta laitetaan hiekkalina juttuja kahtelemaan. Sinne sataman suuntaan. Sitten pitämään näistä kivijuttua kahtomaan, kun ei sitä eilen ehtinyt. Oli niin kiire aamulla tänne kisoihin, mutta ihan en ole koskaan ollut millään tavalla mukana kahtomassa mitään vetokisoja, mutta kyllä tykkäsin. Olin kyllä yllättynyt mitenkään. Ja sitten tykkäsin siitä, että se ei kirvellyt silmiä se dieselin kitku ja savu. Että mulla on ollut vähän siitä pelejä, kun jossain pajassa, kun pyörii joku vanha massikka tai Chetorin hetken, niin lähinnä ehkä Chetori ja Fordi vanha, niin se on ihan hirveä se kitku ja katku. Ihan pienestäkin. Ei tuolla. Se oli varmaan Neste My Dieselia. Niin se ei käryä. Tai sitten se tulloo niin isona rakkeena se savuputkesta, että se laskeutuu perunapeltoon sitten vaan. Mutta tänään kotiin ajellaan, mutta yritetään ajella ilman suorittamista kaikissa rauhassa tuossa. Se olisi eka kerta, kun se onnistus. Aina sitä ajetaan niin kuin hampaat irvessä ja Jorma tuossa ja ilmokiireellä kotti. Katsotaan, miten sujuu. Thank you.
suotta se on. Viipuriportti. Ja Tesla on Super Shark. Nyt piti jo ladata. Ekaa kerta tällä reissulla. Äkkiä 80% pitää lähteä siirtymään pois. Kerhettiin kahvit juua. Hyvää tämä on kyllä. Tämä systi. Oi. Nyt sitten sinne Kummakivelle seuraavaksi. Siitä sitten Mikkeliä kohti, eli kotiin päin sitten siitä. Autokin tunnisti sen Kummakivi tai tämä auton navi. Tuossa se näkyy reitti. Vai näkyykö se, kun on niin pimmeitä? Nyt se löytyi. Oli muuten hirmu tetsoaminen metässä. Tultiin vielä reipolokua ilmeisesti. On iso. Kumma kivi. Kumma kun pyssyy tässä. Joo, jykevä on perustus. Nyt Kummakivi on nähty, mutta matka oli semmonen, että en ikinä olisi lähtenyt, jos olisin arvannut. Jos tänne ajakee niin kauan ristiin rastiin näitä teitä, että löytyy oikeasti kyltti, että sinne se rupesi tuntumaan, että se on ihan niin kuin salainen paikka. Ei oo. Sinne on ihan oikeasti opaste. Nyt kävi niin, että Teslan kartta en osu luottoa ikinä, koska on ajattunut syrjäseudulla aina pää helvettiä. Nyt se olisi näyttänyt oikein, mutta se tuolta isolta tieltä niin olisi oikassut niin kuin yksityistietä pitkin, niin myöpä käännettiin siinä pois. Ja silloin minä ajattelin, että no kiitos Tesla, teit tämän taas, että ei onnistu. No sitten kännykän kartalla, niin kuin aina ennenkin, että kännykällä näyttää oikein. Niin eihän tämä TomTomin kartat on kuin Applen kännykässä, niin ei. Ei niinku sinne päinkään. Semmosta mutta siis ihan sille ok, että kun olisi älytty tulla takaisin sitä samaa rehtiä, mutta lähdettiin tulemaan nyt sitten sitä virallista polkua. Mut se meni sillä lailla eri suunta, että meillä on nyt aatolle matkoa monta kilometriä. Ei oo vettäkään. Kuuma on kuin perkele. Akat on pahalla pialla. Niin on minäkin. Vittu. Ihan painajainen. Mutta hieno oli se Kummakivi. Tosi kumma. Ja tosi kumma tämä reitti. Kohta auto tuossa. Uskalsin juosta loppumatka. Ajan vastaan muita. Sen verran kankkun, että pelottaa juosta. Tää pokka pummusta. Kun ei oo vettäkään mukaan. Jes. Kiitos Tesla, että oot jes siinä. Jes. Kotona nyt. 1% jää autonsa virtoon. Hyvin piti paikkansa. Koko matka se näytti, että yksi on. Mut silti pysähdyttiin Vuorilantepolilla kuselle ja limppariin ja pari lonkeroa vielä illaksi. Mutta mitähän minun piti sanoa siitä Kummakivin reissusta nyt oikein. Niin välillä on ristelyajatuksia paljon, niin, mutta siinä niin kuin niitä teitä ei näy tuossa kartassa, niin kuin tuossa TomTomin kartassa. Mitä voisi voinut seurata ja ehtiä.
kun zoom on riittävästi niin kuin suurenta, niin näkyy. Mutta se on niin suurena silloin, että sitä ei näe, että minne mikäkin männö, ei niitä voi seurata. Heti kun pienennät, niin häviää. Mutta pitäisi tehdä niinku taasta työtä. Esimerkiksi nyt niinku Google, kun kirjoittaa, että kummakivi sijainti, niin löytyy niin hyvin se selostus, että siellä on parkkipaikka. Ja niin, nyt minä muistan sen jutun, mitä piti sanoa. Niin kun minä haen, että kummakivi, niin se kartta löyti sen ja näytti, että tuolla on ja tuosta kun konttoot sinne, niin kyllä pääset perille. Mutta kun olisi pannut kummakiven tie, kun siellä on sen niminen tie, sitten olisi mennyt oikeata reittiä. Semmoinen pikku virhe tuli. Ja tuo Teslan navigaattori ajattaa aina ihan miten sattuu, jos tekee semmoisen virheen, että esimerkiksi laittaa vaikka Lapinlahti, että on tulossa jostain. Niin ne vaan navigoi siihen rajalle, niin kuin lähimmälle rajalle, kunnan rajalle tai kaupungin rajalle. Aina pitää joku osoite laittaa, tai niin kuin vaikka tori tai joku semmoinen. Siinä on menty harhaan, niin kuin, tai ei harhaan on menty, mutta niin kuin ihmetetty, että no, onpas sinne lyhyt matka, että mitenkin se tälleen. Sitten jotta keskellä korpea se sanoo, että olet perillä. Joo, hirveä määrä klippejä ja minä yritän editoja johtaa siitä. Nythän se on myöhäistä sanoa, kun tämä on videon lopussa. Pitää nyt katsoa, mitä sitä tullaan, mutta hyvä reissu kaiken kaikkiaan ja Lappeenranta oli hieno paikka. Ai että. Niin kuin se satama ja kaikki siellä. Ai perkele, kun oli hyvä. Ja niin, mikä se oli? Mistä tultiin pois? Nyt jo unoin sen.